Niin, tervetuloa tänne mun Siberian Husky kenneliin. Mulla on täällä 19 Siberian Huskia. Meillä on täällä tämmönen polttariporukka tyttöjä. Me vähän ajelutetaan niitä ja te saatte sitten valokuvata tätä toimintaa täällä. Koirista osa on eläkeläisiä. Siellä on isoisää ja 15 vuotta kohta ja mummua kohta 14. Sitten työikäisiä on 15 kappaletta. Joo. Ei haittaa vaikka päästä videolle. Tässä reessä on ohjauskaari. Tästä pidät kiinni kunnolla kahdella kädellä. Varsinkin tässä on se hassu juttu, että tuo lähtö on kaikkein vaikein. Koirat saa ihan täydellisen hepulin nyt kun mä valjastan ja me pistetään tuonne reet eteen. Mutta ei mitään. Reessä on jarru. Siinä lähtötilanteessa sä odotat täällä koko ruumipainolla seinät siinä. Toinen jalka tänne toiselle jalakselle. Pikkusen käytät jarrua ja sitten vaan täysillä. Käytät polvia vähän toisille. Mutkissa voi vähän ruumiinpainollaan kallistaa sinne sisäpuolelle. Ei ole helppoa vaikeita mutkia. Mutta kuitenkin ne pikkusen ja välillä voi olla täytyy vähän potkasta. Jännittääkö? Joo, pirusti! Kyllä! Ei joka päivä nyt saa juosta tuossa tarhassa kyllä ja leikitään jotain muuta. Oli ihan superhyvä! Mitä? Tullatteko heti? Siinä ja... No ei voi Äläkä kaadu. Kaapin ehkä tästä välillä. Mahtavasti jarruttelit. No kun nää tykkäs niin kauheasti nää koirat tosta isännästään, että ne oli ihan innoissaan, että nyt mennään. Jasu ja toi Jannekin. Jännittääkö? Ei. Ei Janne. Joo, mä yritin. Mennään tuon vasen! Vasen! Tuleeko pissa? Tuli pissa. Ei me pissataan nyt. Tuli pissahätä. Odotetaan. Onko muilla hätä? Muodostakaa jono. Ollaanko valmiita? Hyvä! Mennään vaan! Miten niitä ohjataan? No se perustuu siihen, tuolla on johtajakoirat. Ne tietää mikä on vasen ja oikee. Ja sit muut seuraa perässä. Eli huudetaan vaan vasen ja oikein. Vasen ja oikee joo. Ei se sen, siellä on nyt tommonen 11-vuotias kokenut koira. Opettaa 5-vuotiaista poikaansa tätä hommaa. Ja se on rupeaa aika täysin oppinut se 5-vuotias, että nyt kun isä jää eläkkeelle, niin ehkä tuossa tulee se uusi ykkösjohtaja. Ja on tässä sitten muitakin johtajia tiellä. Ihan tapauksessa niitä johtajia on aika monta, koska eihän sitä voi luottaa, että se yksi on aina menollaan. Joo, mä pistän vaan parkkiin näin.
Joo, hyviä kuvia tuli kyllä. Ihan tosi hyvä. No niin, hop hop, mennään! Oikein! Vas! Kakkatauko. Niin, ja sitten, hei, mennään! Hop, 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 vasen! Ei, vasen! Ei! Hei, hop, hop, hop!